Moikka! Meillä on tuolla lainaamolla tämmönen materiaalinsiirtoboksi. Mä ajattelin siitä kertoa, miten se toimii. Koska materiaalihallinta on tosi iso osa leffan tekoa. Kaikki se, mitä kuvauksissa tallennetaan, niin sen pitää siirtyä turvallisesti jälkitöihin asti. Ja yksikään klippi ei saa hukkua tai tuhoutua tai korruptoitua. Kuvauksissa tästä vastaa ditti. Ditin homma on siirtää kaikki matskut talteen, tehdä niistä varmuuskopiot useammalle kovalevylle. Ja sitä materiaalin siirtämistä ei kannata tehdä pelkästään työpöydän kautta siirtämällä niitä tiedostoja kovalevyltä toiselle, koska silloin ei ole mitään keinoa oikein varmistaa, että onko kaikki materiaali oikeasti siirtynyt oikein, vai onko siellä joku tiedosto ehkä jopa korruptoitunut. Ja sitten huomataankin vasta jälkitöissä, että tiettyjä klippejä ei ole enää olemassakaan. Laajemmin ditin toimenkuvaa voi kuulua ihan jo ennen kuin mitään kuvataan, niin kameran asetuksien säätäminen sille, että se data, mitä tehdään, niin se on parasta mahdollista. Mutta ainakin mun ymmärtääkseni Suomessa, jos puhutaan ditin työtehtävistä, niin yleensä sillä viitataan just tähän materiaalihallintaan. Ja ditin hommia helpottaaksemme meillä on tämä materiaalinsiirtoyksikkö. Tämä voi ottaa vaikka kuvauksiin mukaan ja tehdä varmuuskopiointi siellä setissä heti. Katsotaan, mitä täällä on sisällä ja miten tämä systeemi toimii. Okei, meillä on Dellin läppäri, Windows-läppäri. Sitten meillä on USB-hubi, joka antaa koneelle virtaa näiden USB-C-porttien kautta. Ja sitten tässä laatikossa on sisällä 10-teräinen kovalevy, jonne voi tehdä varmuuskopiot, ja se on yhdistettynä tuohon USB-jakajaan. Sitten meillä on SSD-lukija. Tällä pystyy vaikka, jos käytät Blackmagicin Ursaa, niin pystyt ne SSD-kovalevyt siirtämään tuota kautta. Sitten meillä on näppäimistö ja hiiri tuolla. Kaapelipussi. Siellä on erilaisia varapiuhoja, jos ei tässä ole valmiina. Sitten meillä on tämmöinen UPS-ylijännitesuoja, jossa on akku. Sen pointti on se, että jos nyt virrat lähtis, joku vaikka nyppää töpselin seinästä setissä, kun sulla on matskut siirtymässä, niin eipä hätää, akku alkaa hälyttää ja sitten se kuitenkin pitää nämä laitteet vielä virroissa. Aloitetaan sillä, että pistetään yksikkö virtoihin, tuon kaapelipussin eka pois. Eli töpsel löytyy tuosta, siihen on oma pidikkeensä tuossa. Sehän mitä on hyvä tehdä, että vaikka tuossa nyt akku onkin, niin sen töpselinhän voisi merkata silleen, että jos se nyt joku lähtee irrottelemaan oman osastonsa piuhoja, niin ei vahingossa irrota sitten tätä dittiboksia. Mä kirjoitan siihen nyt, että dit, älä irrota. Noin. Ja sitten toi UPS pitää laittaa vielä erikseen päälle. Virtakytkin löytyy tuolta pohjasta. Siitä kun painetaan pohjassa, niin se piippaa ja siihen syttyy tämmönen vihreä merkkivalo. Nyt tässä systeemissä kaikki laitteet saa virtansa. Pistetään sitten kone päälle. Ja koneeseen pääsee kirjautumaan student-tunnuksilla, eli toi piste väärinpäin kautta viiva student ja salasanana student. Okei, lähdetään siirtämään matskuja. Eli jos me nyt oltaisiin vaikka kuvauksessa käytetty Blackmagicin Ursa Mini, niin meillä olisi näitä SSD-levyjä. Sitten meillä olisi B-kamerana ollut Blackmagic Pocket 6K ja sitten mulla on äänet vielä SD-kortilla. Ja mä oon ne kaikki nyt merkannut tuommoisella oranssilla teipillä, että mä tiedän, että niitä ei ole vielä siirretty, että mä en vahingossa lähde formatoimaan niitä. Sitten kun mä oon siirtänyt ne kaikki useampaan paikkaan, niin joko silleen, että mä otan teipin pois tai sitten mä merkkaan vielä erikseen vihreällä teipillä, että tämä kovalevy tai kortti on siirretty, että sen voi formatoida. Ja aina kuvauksessa tietysti se pitää sopia, että kuka sen formatoinnin tekee. Että jos se on ditti itse, niin silloin se varmaan pysyy parhaiten sitten käsissä. Yes. Eli Ursan SSD-levyt. Ja voin laittaa tänne SSD-telakkaan. Noin. Ja sitten tuosta vielä virrat päälle. Siellä Windows ja tunnisti. Tämän Pocketin SSD-levyn. Se voi laittaa tänne. Täällä on yksi tämmönen piuha, mikä on valmiina, yhdistettynä tuohon telakkaan. Mä äsken sen vaan siihen kiinni. Sitten toi SD-kortti, sen mä laitan tonne suoraan koneeseen. Eli nyt mulla on kaikki tallennusmedia kiinni tuossa systeemissä. Ja koska mä haluan tehdä vähintään 2 paikkaan varmuuskopiot, ehkä ideaalisesti voisi olla vielä 3. niin voisin yhtenä käyttää tätä 10-terästä kovalevyä, mikä on täällä systeemissä sisällä. Ja sen lisäksi mulla on vielä toinen ulkoinen kovalevy, mihin mä laitan sitten myös varmuuskopiot. Ja noiden tiedostojen siirtämiseen voi käyttää tuommoista softaa kuin Hedge. Sillä pystyy siirtämään nopeasti useampaan paikkaan yhtä aikaa. Ja kun se avaa, niin se näyttää tämmöiseltä.
Eli tänne vasemmalle viedään kaikki ne levyt, mistä siirretään, ja tänne oikealle, mihin siirretään. Eli nyt mä haluan sieltä ton Ursan SSD-levyn ja Pocketin SSD-levyn. Sitten mulla on vielä audio tuolla SD-kortilla. Eli mä ajattelin käyttää tätä 10 terasta kovalevyä ja sitten mulla on vielä tää ulkoinen 1 terainen levy, niin laitan sen myös tuonne. Ja jos olisi silleen, että mä halusin siirtää vaan osan tiedostoista, niin mä voisin sen määrää esim. Vaikka tuolla audio SD-kortilla, niin voisin sieltä päättää, että jos mä haluan siirtää vaan jonkun tietyn kansion. Mutta koska mä nyt haluan siirtää kokonaisuudessaan kaiken median sieltä, niin mä en tee sitä. Ja tuohon mä voin nimetä sen kansion, minkä se tulee sitten tekemään tänne varmuuskopiointipaikkoihin. Eli tuo olisi meillä nyt se Ursan levy A001. Ja tässä mulla on toi Pocket B-kamera, pistää se noin. Ja tuo nyt saa olla tuommoisena. Ja täältä mä voin sitten valita sen tarkemmin sen paikan, mihin mä noin laitan. Eli jos käytetään tätä 10 terasta, mikä täällä on sisällä, minne muutkin laittaa materiaaleja, niin voisi pitää sen nimeämisen yhteneväisenä. Eli nyt kun mä luon sinne uuden kansion, niin mä annan silleen kuin projektinimen, jonka nimi on projektinimi. Sitten mä annan päivämäärän 23.2.2021 ja sitten vielä oma nimi siihen perään, niin tietää sitten mihin laitella maille, jos tarvii poistaa täältä asioita. Ja 10 terästä nyt ei ole tarkoitus mitenkään pitkäaikaissäilytykseen, että käyttää sen tuotannon loppuun ja sitten voi sitten huolehtia, että poistaa ne materiaalit täältä, mitä ei enää tarvitse. Ja se ei ole sen kummempaa. Sitten kun mä laitan tuosta transfer, niin sitten se alkaa siirtää noita kaikkia. Eli siinä on 6 sen takia, koska siirtää 3 levyltä 2 paikkaan, niin sitten siinä on 6 siirtoa yhteensä. Ja sitten se ilmoittaa vihreänä tolleen sitten, kun se on valmis. Eli se nyt siirsi noi audiot tonne nyt tosi nopeasti. Ja nythän me voidaan demota sitä, että jos joku nyt nyppäisi sähköt irti tai tulisi joku sähkökatkos vaikka, niin mitä silloin tapahtuisi? Okei. Eli koska siinä on toi akku, niin mitään dramaattista ei käy. Eli tuo UPS alkaa hälyttää, siinä tulee tuo vihreä merkkivalo ja se piippailee tolleen. Mutta kaikki laitteet on toiminnassa ja siirto jatkuu. Eli voidaan vaan varmistaa se virran syöttö ja kaikki jatkuu niin kuin normaalisti. Semmoinen systeemi. Ja kannattaa dittinä miettiä sitä tuotannon workflowta, miten sen materiaalihallinnan saa semmoiseksi, että kaikki klipit löytyy sitten oikeista paikoista ja on varmasti tallessa. Kiitos.